Terveiset täältä aurinkoisesta Porvoosta. Mä oon tässä jokirannassa parkittamassa koeajossa 390 Adventure. Duke on huollossa, niin mä ajelen nyt sitä siinä odotellessa nyt tällä sitten. Tää on sellainen tuttu, mä oon nähnyt kuvia ja videoita täältä päin, mutta en oo ikinä ennen Porvoossa niinku käynyt tällä tavalla. Mähän joskus kävin sen Chromin hakeen 2018, mutta se ei ollut ihan tältä suunnalta täältä kuitenkaan. Sen kun vaattelin lähteä katsomaan, että mikä täällä on meininki. Koitan ajaa täältä kaupungin lävitse jostakin. Niin pääsis sit täältä poispäin. Tää on mun mielestä aika hieno tää jokivarsi tai toi. Muutakin toi vanha Porvoo, niin on kyllä ihan hieno. Pitäis melkein paremmalla ajalla joskus tulla, mutta mun pitää pikkuhiljaa lähteä siirtyä tonne PK-seutuun kohden. Tai PK-seutuhan tää enkä pääkaupunkiseutua, mutta pitäis tonne niinku Helsinkiin mennä. Okei, joo, mä tiedän, Helsinki on aina mahdollinen uhka, mutta sinne pitäisi nyt kuitenkin mennä. Mutta ajattelin, että täällä tullaan nyt pyörähtää. Mä oon ajellut 60 kilsaa tällä niin kuin vähän tämmöstä koeajoa tänään. Viime vuonna mä ajelin tällä Adventurella, mutta nyt mä ajan sitten uudestaan. Kyllä tälläin kesällä on vähän kiva kierrellä Suomeen, varsinkin näin motskarilla. Tää on äärimmäisen mukavaa ja helppoa. Tossakin, että jos olisi halunnut tonne niin kuin vanhaan kaupungin tai jokirantaan mennä, niin olisi ollut hyvä, kun siinä on ihan niinku prätkäparkki, maksuton prätkäparkki ja siihen vaan pyörä, niin sinä se saa olla ihan rauhassa. Olisi ihan fiksu idea tulla sellainen pyörällä, jos haluaa käydä tuo jossain pyörimässä. Siinä on se vähän ongelma, että täytyy vaan keksiä mihinkä ajovarusteet ja kypärä heittää, jos niitä ei halua raahata mukana. Vaikka tää on niinku sillain lyhyelläkin kuskelle kyllä passeli, tää Adventure, kyllä se huomaa, että tää on Adventure-pyörä nimenomaan siitä, että kyllä kun tässä istuu, niin tuntuu, että istuu aika korkealla ja ylhäällä ja tästä näkee aika hyvin kauemmaksikin. Tää on kyllä mun mielestä yksi parhaista A2-pyöristä, millä mä oon ajellut tää Adventure, kun tää on oikeesti niin mukava. Kun on vähän pidemmät joustovarat kuin Dukessa tai RC:ssä ja alusta on hieman pehmosempi, niin tää on ajettavuudelta ihan tosi hyvä. Tietenkään ei voi lähteä ehkä vertaa 890 Dukeen näin, mutta jos vertaa niinku 390 Dukeen ja RC-malleihin, niin kyllä tää Adventure, niin ei välttämättä kaikkein ehkä katuuskottavit. Tällä ei lähteä keuliin tai polttaan kumiin, mutta kyllä tää näistä mun mielestä mukavin. Ajelen tän kaupungin läpi ja sitten mä menen isolle tielle ja moottoritietä pitkin sitten takas Helsinkiin. Se on semmonen game plani tältä erää. Tässäkin on vissiin muuten quick shifteri tässä. Joo, on. Aika hyvä. Joo, kyllä tässä varmaan on quick shifteri. Kun runtaa vaan vaihtee, niin ei mitään ongelmaa. Ja semmonen quick shifteri tästäkin löytyy. Tässähän on toi isompi näyttö ja tähän saa käsittääkseni tuo kännykänkin yhdistettyä vielä ja näkeekö tossa sit vielä navigointia tai jotakin. On sillä lailla monipuolinen pyörä. Kysykää nyt joku vielä, että kävinkö muodostaan PT-vatasta. Mä olisin voinut muuta, mutta kun mä en tiedä yhtään missä se on sen punttisali. Todennäköisesti just kun mä sanon, niin se on jossain tosiaan 100 metrin päästä jotain. Hyvin todennäköisesti. Se oli semmonen pikavisiitti tosiaan tonne Porvooseen ja ihan jees, vois käydä uudestaan, niinhän mä sanon kaikista paikoista, mutta se oli oikeesti ihan jees. Palatkaamme asiaan siis jokin päivä. Tai no siis ei tänne niinku Porvoon liittyen, vaan niinku, että uusi video on tulossa. Sitä mä vähän niinku meinasin. Jes, mä jatkan vähän tällä Adventurella pärräilyä. Tää on ihan hyviä hommia niin sanotusti.